ois tän jäähyväisreissu. Ja tosiaan syynähän tähän on se, että oikeastaan ennen kuin kerron, niin mennään määränpäähän. Seuraavan kerran kun näette tän auton, se ei näytä enää tältä. Niin, päästiin perille. Eli tosiaan tää on tän jäähyväisreissu. Syy miksi näin on. Eli syy on se, että mä tuun remontoimaan tän ihan lattiasta kattoon. Tästä tulee tunnistamaton sen jälkeen. Ja tästä tehdään entistä parempi. Ja se on se syy, miksi me ollaan nyt tän jäähyväisreissulla sen kunniaksi. Ja nyt mä tuun näyttää teille, minkälaisia modauksia mä oon suunnitellut tekeväni. Ja samalla juhlistamaan tän ensimmäisen sisustuksen jäähyväisiä ja viettämään yö täällä kauniissa Nuuksion kansallispuistossa. Eli tervetuloa mukaan. Tää ei ole siis surullinen video, tää on hyvin iloinen video. Tällä hetkellä tässä on mun viime syksynä tekemä sisämodaus. Kesä on lähes täällä ja nyt on erinomaista aikaa miettiä, että mitä tälle haluaa tehdä. Se, että tämähän on ihan hirveän tumma. Sitten kun nämä ovet on kiinni, tää on super tumma. Ja siihen mä haluaisin muutoksen. Mä tuun verhoilemaan kattoa sekä seinää. Tähän mä haluaisin saada maton, joka myötäilee lattiaa täysin. Eli mulla on tällä hetkellä tässä tämmösiä... Nyt en halus kaataa uudestaan tätä olutta, mä kaadan sitä jo kerran. Tämmösiä mattolaattoja. Niin mä haluan saada tähän yhden maton, joka myötäilee lattiaa ja menee täysin ton lattian mukaisesti. Sängyn alapuoli. Että miten sinne saisi järkevästi tavaraa säilöön ilman, että rakentaa mitään hirveän pysyviä. Koska homman nimi on siis se, että mä haluaisin saada semmosen säilytyssysteemin tähän, että kun sängyssä maataan, niin tästä tulee suoraan fylly auki. Ja se mikä on autossa haastavaa on tietysti se, että sit kun sä ajat, niin ne pitäisi aina olla lukittuna. Siihen, jos on jotain vinkkejä, niin otan mielelläni vastaan. Tarkoitus on myös pitää täällä vähän enemmän tavaraa, niin kun, että täällä on tietyt tavarat aina valmiina. Talvella se on ollut vaikeaa, koska kaikki jäätyy. Tää on ihan kiva. Mä oon pärjännyt tällä talven hyvin, se on kestänyt pakkasta. Mutta tuleva sähköjärjestelmä eli EcoFlow, joka tulee myös olemaan täällä vähän pysyvämmin nyt kun pakkasista ei tarvii huolehtia. Mä haluaisin valon, jota ei tarvii ladata, joka ei sammu koko ajan. Katossa on aika paljon kohtia, mitkä vähän repsottaa, eli mä en oo osannut verhoilla niitä silloin viime syksynä ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Kattoverhoilu tulee peittämään nämä jäljet, että tää on paljon mukavamman näköinen. Okei, mutta isoin yksittäinen muutos tulee olemaan katolla. Mulla on katolla passiivinen ilmanvaihtaja. Ja se näyttää täältä sisäpuolelta tältä.
Ja tää on se, mihin mä oon laittanut tuulettimen kiinni, että se on puhaltanut ilmaa yöllä. Tänäkin yönä tuun laittamaan tuulettimen tohon, niin mä tuun ottaa tän kokonaan pois ja asentamaan tähän täysin uuden passiivisen ilmanvaihtajan. Siitä saa aktiivisen esim. Sillä tuulettimella. Nyt palataan katolle. Tää passiivinen ilmanvaihtaja. Lisäksi mulla on tässä, siinä on nyt tämmönen muovikupu päällä. Siinä on reikä antennille. Ja mä oon miettinyt, että mä haluaisin passiivisen ilmanvaihdon lisäksi vaihtaa ilmaa. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että tän valmiiksi olevan antennireiän tilalle mä vedän tän tästä kokonaan pois ja pistosahalla poraan tähän reijän ja teen siihen luukun, joka on sisältä avattava. Eli silloin kun täällä on 2 ihmistä tai muuten vaan haluat enemmän tuuletusta, sä voit avata sen luukun ja samalla tavalla laittaa sen kiinni. Niin mä pystyn tästä tarkistamaan, että onko tässä kohdalla jotain, missä on tämä. Mutta tässä näkyy, että toi palkki on suunnilleen jossain tässä kohtaa. Ja tässä ei ole mitään syytä, miksi siihen ei voisi vetää pistosahalla. Passiivinen ilmanvaihtaja. Ja sitten mä saan myös ison aktiivisemman ilmanvaihtajan tähän. Ja se on suunnitelma katon osalta. Mutta mä en halua paljastaa ihan kaikkea. Tässä on tulossa videot, missä näkyy niinku konkreettisesti se, miten nämä toteutetaan. Ja sen lisäksi sitten tietysti lopputulos, eli että miten hyvin ne on onnistunut. Mutta nyt ollaan tällä sisustuksella vikää iltaa, eli vietetään jäähyväisiä. Ja täällä ei ole ikinä ollut ketään muita. Ollaan siis Nuuksiossa. Jos sen ihan väärässä on, niin tää on hotelli. Tän nimi on Polkuhotelli. On kyllä aika hienolla paikalla, täytyy sanoa. Ei ollenkaan hullumpi. Aivan mahtavaa. Tätä on odotettu. Ei oo hirveän kylmä ja 8 illalla on vielä valosaa. Alright. Mennään syömään ja laittaa nukkumapaikat kuntoon. 3 vuoden ajan makuupussin ihan ei mikään erityisen lämmin, mutta ei kyllä pitäisi olla tarvekkaa, että mä luulen, että tää on just hyvä. Suu on tulessa. Mut joo, eiköhän vetäydytä sisälle. Ja nyt mä vielä unohdin ottaa toisen lampun ja unohdin ottaa vieläpä laturin tohon lampuunkin. Eli mulla on kyllä otsalamppu. Niin valo ei lopu, mutta täällä on huomattavasti ikävämpi tunnelmasta, kun toi ei toimi. Mutta joo, tätä mä yritän just saada korjattua. Eli se kattoluukku. Mä teen sen polukarbonaatista, niin se päästää valoa läpi vähän. Ja sitten jos sen avaa kokonaan, niin sehän päästää valoa kunnolla läpi. Ja sitten kun täällä on vaaleat pinnat vielä, tai enemmän vaaleita pintoja, niin sittenhän täällä oikeasti tuommoinen pienikin valo tuo paljon enemmän semmoista valoisuutta. Joo, seuraavaksi olisi ohjelmassa makuupussiin ja mulla on tämmönen kirja. Tää on oudoin kirja, mitä mä oon ikinä lukenut. Mansikkapiirtelö taateleita ja otetaan rennosti. Okei, hyvää yötä.
auringonpaistetta. Täällä oli vähän kylmempi kuin mä odotin. En ollut ihan ajatellut, että täällä olisi pakkasta ja vielä 4 astetta. Eli täytyy sanoa, että se kyllä yllätti nukkuja. Piti laittaa takki päälle ihan kunnolla. Ja tätä mä just tarkoitan, että ulkona on valosaa, mutta mistä sä sen täällä pimeydessä näet? On tää ovi, niin paljastuu todellisuus. Aivan valossa. Aivan. Eli ensi kerralla kun näette ton auton, niin se tulee näyttää hyvin erilaiselta. Ota kanava tilaukseen niin, että missään sitä videoa. Ja ennen sitä esittelyä on tulossa sitten vielä se rakennusvideo, missä kyseiset muutokset tehdään. Siitäkin tulee varmasti kiinnostava. Eli nyt on erinomainen aika ottaa kanava tilaukseen tosta alta. Jäähyväiset on nyt vietetty. Lähdetään töihin, nimittäin tänään on perjantai ja työpäivä. Eli nähdään ensi videolla. Moikka!